Tervetuloa kuuntelemaan Herkkien miesten saunavuoro-podcastia. Mä olen Lauri. Mä olen Ari. Me tullaan rauttamaan saunan ovi keskusteluille, jotka yleensä jäävät lauteiden ja kiukaan välille. Näitä keskusteluita naiset haluaisivat kuulla ja nyt siihen on sinulla mahdollisuus. Me kutsumme sinut kanssamme ylälauteille kuuntelemaan aiheita, jotka askarruttavat meitä miehiä. Tervetuloa mukaan! Hei Ari, tervetuloa saunomaan jälleen kerran minun kanssani. Onpa sulla ihanan seksikäs ääni. Eikö vain? Kyllä. Pitäisikö alkaa vetää niitä ASMR-juttuja? Noniin, ja se oli joku Arin syväkurkkujuttu. En ole tässä mukana, irtisanoudun näistä äänistä. Ja laittaisi nämä mikin äänet vielä, tietsä, oikein semmoiseksi bassoksi. Joo, se voisi olla ihan hyvä sivubisnes. Niin, kun sen oikeaan paikkaan saisi auki. Mutta hei, mitäs sinulle kuuluu, Ari? No pelkkää hyvä, usoit siihen vai valetteliko lisää? Ostan kaiken, mitä Kyllä, joo. Myös käytetyt autot. No siis ihan perushyvää tässä näin kuuluu. Että ehkä sillä tavalla, että pikkusen on semmoista niinku flunssan poikaa, se on niinku jatkuvasti päällä. Ja esimerkiksi tuntuu kurkussa ja muuallakin, että niinku on vähän kähenä, eikä ääni kulje ihan sillä tavalla kuin toivoisi. Mutta ääneen liittyen sä laitoit viestiä, että sulla oli joku ajatus, että mistä tänään voitaisiin puhua. Mä laitoin sulle ääniviestin. Niin, laitoit, minkä mä kuuntelin hirveällä nopeudella. Niin siis mähän kuuntelen kaikki sun viestit, tai siis kaikkien muidenkin viestit 1,5 kerran nopeudella. Jotkut puhuu hirveän nopeata, niin mä en oikein saa niistä selvää, että mitä ne puhuu, mutta Ei sitten kun Ari puhuu, niin mä tarvitsin semmoisen +100 kertaa. Se vähän riippuu, mistä asiassa mä puhun, että välillä mä voin puhua vähän nopeammin ja välillä sitten vähän hitaammin. Kyllä, sama juttu itse. Joo. Ja vähän se oma fiilis vaikuttaa siihen tahtiin. Niin, eli siis mä oon sun kanssa aikaisemmin tästä puhunutkin, mutta että esimerkiksi kun mä menen treffeille, niin mullahan menee se terapeuttirooli päälle hyvin helposti ja silloin mä yleensä puhun vähän hitaammin ja keskityn toisen ihmiseen. Vien heidät hyvään hypnoosiin. Mutta tästä voisi vähän aasinsiltana ottaa puhe ja ääni tänään. Oliko se tämä sun aihekin? Joo, kyllä. Mutta hei, vinkkilinkki siihen tuohon sun treffijuttuun, niin älä ota sitä terapiatyyppiä esille siellä. Joo. Koita se saada veksi. Tämmöisenä kaverin ystävän vinkkinä. Vai en mä tiedä, voihan joku niinku edelleen tykkää siitä, että sä vähän alat paijaamaan sieltä. Se on semmoista henkistä paijaamista. Niin. Ja siinä tietysti myös semmoinen kuuntelijarooli, niin sitten yleensä on, ja jossain tilanteessa varmana hyvä ja semmoinen rauhallinen. Mä tykkään itse myös, että en aina höpöttää hirveällä vauhdilla. Mutta hei, se kun mä juon... Koska se toinen on se niinku ADHD-fiilis, mikä niinku näissäkin on monesti, että niin. Sieltä tulee sellaisia niinku puolivillaisia, ehkä vähän alta rimon olevia pikkuletkautuksia, niin ei nekään, ja että jotain siltä väliltä. Kun sen osaisi ja taitaisi, mutta me emme taida sitä. Ja toinen on nyt, kun en ole juurikaan enää, viimeiseen vuoteen juonut kahvia, kun silloin tällöin. Ja tykkään hyvästä laadukkaasta kahvista, että ikävä kyllä joku perusjuhlamokka ei ole ehkä minun makuun, ehkä tummapahto sieltäkin toimii. No asiaan kuitenkin, niin sen mä huomaan, kun ennen silloin loppuupalaamista mä join koko ajan kahvia ja sitten mä päätin, että mä lopetan niin sanotusti kaikki päihteet. Miksi noi tuli noin? En mä tiedä. Eli nämä ennen kaikkea, kun näitä sanotaan? Hipsukat. Hipsukat tuli tähän niin, päihteet. Kaikista muutenkin paras on se, että teet podcastia, missä siis vaan ääni kuuluu, niin kaveri vetelee tässä näin kuin hipsukoita, hiirenkorvia. Sä voit aina huutaa sitten, Lauri lisäsi hipsukat tähän näin, mutta asiaan, niin... Asiaan hipsukat. Kun lopetti kaikki, mitkä niin kuin saa boostia tai muuta vastaavaa, kun silloin ne huomasi, että hei, no tämähän rauhoittaa, mutta sitten kun otit sen kahvin, niin mulla vähän niin kuin humahtaa se päähän. Hipsukat. niin se tulee semmoinen, että
pieni puheripuli lähtee, kun sä puhut. Ripuli niin hipsukoissa. Ei ollut, se oli nyt vaan käsi mennyt. Niin, siis, miten sä puristelet? Siis, puheripuli ja sitten se on semmoista löysää siellä. Niin. Niin. Niin höpöttää paljon sitten, joo, ja se on semmoista levottomampaa se teksti, mitä mä suollan silloin. Mutta mennään nyt asiaan. Montas kahvia sä tänään juonut? Hei, mun piti juoda aamulla kahvia, mutta sitten mä päätin, kun me tullaan tänne näin, niin mä pysyn näissä puheissani ehkä selkeämmin, jotta kuuntelijat ymmärtäisi minua ehkä paremmin. No mä join aamulla 2 kuppia kahvia. Joo, mutta enemmän mä oon änkyttänyt tänään kuin sinä silti. Niin. Ehkä se ei vaikuta mulla änkyttämisen, mutta vaan tämmöinen. Mutta hei, mennään tuohon asiaan, itse asiaan, että ja miten sä kiteytit sitä teemaa, ennen kuin käydään löylyissä? Löylyllä. Joo, siis tää juontaa juuressa siitä, että mä olin yhdessä porukassa ja naisvaltainen porukka, ja siinä sitten jotenkin keskustelu meni siihen, että minkälaisia miehen ääniä, eli siis nyt kuulosti pahalta. Siis puheääniä. Joo, eli keskustelemme puheesta, Keskustelemme puheäänestä. Joo. Ja on erityyppisiä miehiä ja erityyppisiä puheääniä. Ja se, että onko se puheääni houkutteleva. Kielelläkin saattaa olla merkitystä. Itse asiassa kyllä. Keskustelussa mainittiin muun muassa se, että ranskan kieli, aivan se ja sama mitä sanoo, on jollakin tavalla seksikästä. Joo, totta muuten. Harmi, etten osaa ranskaa, mutta kuin merde. Mutta jos sä vaan vedät tuommoista niin, kyllä, ranskan sijaan saksaa, kyllä. Niin kyllä lämpeää. Joo, sijaan ranskaa. Eli jatkossa ota se terapeutti Ari pois ja alat vaan... Ja väheni ne treffit entisestäänkin. Kyllä. Se kyllä kaveri, että onko se joku aivohalvaus tuolla? Kädet vaan menee siinä samalla. Kyllä. Joo, mutta siis tosiaan se, että semmoinen matala ääni, se nostettiin esille, että se on niin kuin, saattaa olla tosi seksikäs. Joo. Joidenkin mielestä, joillekin taas semmoinen keskivertopuheääni. Totta kai silläkin pidemmän päälle oli merkitystä, että mitä puhuu ja miten puhuu. Totta kai. Mutta se äänen merkitys sille, että kokeeko jonkun varmaan niin kuin ainakin alkuvaiheessa puolensa vetäväksi. Se, että totta kai se ulkonäkö, mutta sen lisäksi sitten se ääni. Yes. Ja sitten multakin kysyttiin myös siitä, että no miten minä sitten koen miehenä, niin... Mennään tähän sitten, kun olemme heittäneet löylyt, niin jätetään. Mä keskeytän sun. Nyt sä innostut. Noniin. Ja löylyihin, Ari. Tulepa nyt. Okei. Okay. Noniin, Ari. Nyt on löylytelty ja nyt sinulla on puheenvuoro jatkaa, mihin äsken sinut keskeytin. Mä kyllä loukkaannuin niin paljon, että mä huomasin, että sä et puhunut mitään tuolla saunan puolella. Mutta Ari, välillä on vaan sanottava suoraa asioita, otettava. Mä tiedän, että sä olet herkkä mies. Kyllä, joo. Mutta nyt sun pitää oppia, että kun vähän sanoo, niin se ei meinaa aina pahalta. Tämä on niin kuin rakkaudella, että hei nyt seis, käydään lämmittelemässä ja nyt voidaan jatkaa. Okei. Ei tarvitse loukkaantua. Nyt anna tulla. Ehkä mä nyt tästä sitten toivon. Joo, nostettiin esiin se, että minkälaisesta naisen äänestä minä viehätyn. Tai saattaisi olla vähän käänteisesti, että mikä ääni, naisen ääni on puheääni on semmoinen, joka sitten ei miellytä mua. Joo. Eli naiset kyselivät tätä. Naiset kysyvät minulta. Joo. Ja mä jotain vastasin siinä ja oikeasti mä niin kuin jäin pohtimaan vähän niin kuin jälkikäteen, että mitä mieltä mä oikeasti naisten äänestä. Että minkälainen... Se parempi, että on vaan hiljaa. Puheäänestä. Tämä täytyy aina yrittää muistaa, että kun puhumme puheäänestä, eikä siitä, että onko nainen hiljaa vai pitääkö se ääntä vai onko se niin kuin miehellä sama homma. Eli vielä kertaa, me puhumme puheäänestä. Puhumme puheäänestä. Joo. Ja mä mietin sitä, että mun mielestä on vaikea sanoa, että minkälainen
naisen puheääni miellyttää eniten tai on puoleensa vetävä. Mä pystyn niin kuin silloin pohtimaan enemmän sitä, että minkälainen naisen puheääni ei vetoa muhun tavallaan, sisältä niin kuin vetäisi mua puoleensa. Kyllä. Ja no tietysti varmaan luonnollista on se, että se on hirveän kimittävää, niin se voi olla semmoinen, että se ei niin paljon niin kuin vedä puoleensa. Ei, ja etenkin tälleen niin kuin aistiherkkänä tietyllä tapaa, niin jos on tommonen vähän niin kuin menee ylätaajuuksille, voisiko näin sanoa, niin en tykkää. Anteeksi nyt vaan. Niin, joo, ja siis, no en mäkään varmaan mikään miehekkäin ääni ole, mutta ihan sama. Niin, ja siis joo, sä oot aistiherkkä, sulla on ehkä vähän eri asia. Mä en koe niin voimakkaasti, en sano, että en tykkäisi, vaan se, että jos puhutaan siitä, mikä vetää puoleensa, niin se, että jos menee sinne... Sanoinpa senkin, mistä... Niin, no joo, ja nämä voidaan leikata tarvittaessa poiskin tuosta. Että korjataan sillä, että pidän suuresti. Niin, mutta siis se, että jos ajatellaan sitä kautta, että mikä vetää puoleensa, jos puhutaan nyt pelkästään siitä puheäänestä, niin se, että jos se menee sinne ylätaajuuksille, niin se ei vedä mua samalla tavalla puoleensa kuin joku ehkä vähän, joka tulee siitä... Matalampi. Niin, tässä tapauksessa matalampi ääni. Se, että jos on taas semmoinen mörssärin ääni, semmoinen, että se on matalampi kuin oma ääni. Niin... Juonut viskiä, mutta polttanut röökiin. Kyllä se pubiruusu. Ari, lähde nyt mukaan. Mä haluan panna sua. Joo, niin se ei välttämättä ihan samalla tavalla sitten niin myöskään miellytä. Elikkä joku siltä väliltä. Kyllä. Siitä oikeastaan, se ei ole ihan suoraan puheääni, mutta tietysti puhetapa. Eli sitten jos on semmoinen teinityyppinen, tai kuulostaa nuorelta, liian tyttömäiseltä, niin se ei myöskään vedä samalla tavalla puoleensa. Kyllä. Tämä on aika hankala oikeasti määritellä, että mikä vetää puoleensa ja mikä ei vedä puoleensa. Joo, ja mä väitän, että tässä on myös se, että sitten on ihmisen olemus, ne silmät ja suut ja se kasvon piirteet ja minkälainen ääni sieltä tulee, niin ehkä se, että istuuko se siihen ihmiseen. Sitten kun ihminen luo mielikuvan nopeasti, etenkin kun mä kerroin siitä viime jaksossa siitä ihastuksesta siinä kahvipöydän yli tietyllä tapaa, niin en mä kuullut sen ääntä. Niin jos oli kaunis se nainen siinä hetkessä, mutta sitten kun mä olisin mennyt, niin sitten se olisi ollut joku superkimittävä. Sitten se olisi niin kuin, ai saatana, ei toimikaan. No, mutta ajattele, kun sä veit sille sen käyntikortin, niin sitten se on kiitos! Oi, ottaa kortin pois. Ei kun ei kun väärä pöytä. Ai se lähtikin pois se hyvän oloinen, kaunis nainen. Sori. Niin, tai hirveän möreellä äänellä. Tuli, aha, terve. Niin juurikin tämä on myös se. Ja sitten semmoinen itsevarmuus siinäkin. Että kyllä mä väitän, että etenkin itse sai palautetta siitä, kun oli silloin väsynyt ja uupunut ja loppunut, kun mulle tuli jälkeenpäin niin kuin palautetta. Lauri, kun olit semmoinen vähän niin kuin palautteena suoraan, että hei, sulta puuttuu itsevarmuus. No joo, niin puuttuu silloin, kun on ihminen väsynyt ja epävarma itsestään. Niin myös se naisissa se keskustelu tai asian käyminen läpi, niin kun se ihminen on vaan varma, niin se näkyy siinä, kuuluu siinä äänessä. Ja olemuksessaan, niin se on myös tietyllä tapaa mulle semmoinen niin kuin seksikästä tietyllä tapaa ja saa heräämään mun kiinnostuksen. Mites puheäänessä, jos ajatellaan sen äänen, kun taajuuden lisäksi tietysti myös sitä voimakkuutta, mitenkä puhuu, eli siis onko se kova vai hiljainen? Rauhallinen, itsevarma ja ei liian kovaa ääntä. Joo, tuossa on itse se, vielä se jatkokysymys tuohon, että puheen nopeus, koska tavallaan siinä on juuri se, että puheen nopeus ja toista myös se niin kuin äänen voimakkuus. No, jos on semmoista superrauhallista, että hei, hyvää yötä, niin ei kiitos. Jossain tilanteessa joo. Kyllä. Jos haluaa esimerkiksi sängyssä siltä, että aletaan nukkumaan. Niin, ihan fine. Nukahdin jo. Mutta silleen, Lauri, aletaan nukkumaan, huutaa täysin. Hei, nyt olisi hyvä aika alkaa nukkumaan. Mua niin jännittää, että nukahdaanko mä hetkessä? Anteeksi, meni punaiselle täällä mikit.
Ja niin minun korvat, mä en tiedä mitä nappuloita, mä olisin aistiherkkä ihminen äkkiä se laitetaan. Musta ei valitettavasti sellaista nappulaa, että voi hiljentää. Hei, täällä olisi ollut tämä nopea nappula, tämä punainen vaan, mute. Ensi kerralla käytän, kun Ari huutaa, mutta joo, ei näin. Ja huutaminen mä sen loppuupalamisen jälkeen olen itse raivonut, olen kiukutellut, nostanut ääntä. Mua ahdisti jopa se niin kuin oma kiukuttelu, että mistä se tulee, mutta sen jälkeen kenen kanssa mä oon keskustellut, että mä oon sanonut kaikkien kanssa, että asioista saa sanoa suoraan ja puhua suoraan ja pidetään sen niin kuin, totta kai tulee tunteen purkauksia ja ääni nousee siinä ja se on niin kuin fine, kun se on hetkellistä, mutta tiedätkö, jos se jatkuu 5 minuuttia yhtä saatana huutoa, niin silleen, lopetetaan, että sitä ei ole mitään hyötyä siinä vaiheessa. Että kaikesta pitää ja saa puhua, mutta se puheen tapa pitäisi pysyä, niin kuin on se sitten töissä, se pysyy ammatillisena, asiallisena, vaikka sieltä saa tuoda sen fiiliksen, että mä olen pettynyt tähän vaikka teidän liiketoiminnan malliin. Ja sitten parisuhteessa toinen juttu, että keskustellaan ne pettymykset, asiat, ihan mistä vaan, kunhan se pysyy niin kuin asiallisena ja rauhallisena, koska silloin tulee tuloksia myös. Tämä nyt vähän poikkeaa asiasta, mistä me keskustellaan tällä hetkellä. Mutta semmoinen asiallinen, rauhallinen, edelleen, mä nyt jankutan sitä. Se on selkeästi mulle tällä hetkellä semmoinen, että se niin kuin, sit mä pystyn keskustelemaan pitkään. Joo, mä mietin sitä, että siis ennen vanhaa, kun oli radiotoimittajia, niin niistähän ei juuri koskaan nähnyt sitä, että minkä näköinen se ei ollut somea tai muuta vastaavaa. Ne oli vaan... Ja sehän tuli toisenaan... Lauri Salovaara. Niin, ja siis se saattoi tulla suurena järkytyksenä, kun näki sen ihmisen, että ei jumalauta, se näyttää tolta. Tuleeko sulle tämmöisen... Niin on tullut monesti. Se on tuon näköinen ihminen. Mene takaisin sinne äänen taakse. Kyllä. Älä tule lehtien kansiin. ja sitten ehkä nykyisin, mikä tiedän, tai niin kuin kuulee aika paljon juttua siitä, että näitä äänikirjoja, kun niitä äänikirjojen lukijat, joillekin ne, siis tiedän ihan lähipiiristäkin ihmisen, joka välttelee sitä, että hän näkisi, miltä joku, niin kun, joka lukee niitä äänikirjoja, miltä hän näyttää. Koska se loisi vääränlaisen kuvan siitä, että jos sä kuuntelet jotakin kirjaa, jossa on sun mielestä hyvä lukija, ja sitten sä meet nettiä ja erehdyt näkemään sen tyypin kuvan, niin se saattaa olla, että koska se ei tule koskaan vastaamaan sitä, mitä sä oot ajatellut, että se näyttää. Kyllä. Niin sitten sulla saattaa tulla siitä, että ei saatana, se näyttää tulta, ja sitten se tulee semmoinen puhuva pää, ainakin toisenaan mieleen, kun sä kuuntelet jotakin kirjaa, että no niin, nyt se Pertti puhuu tässä näin. Sen takia, Ari, mä oon ehdottanutkin meille se, että tehdään näistä meidän podcasteista ne hahmot, vaan ei tuoda omia kasvoja, koska sittenhän se on siinä. Niin, hei, taas tämä meidän itsevarmuus, miehekäs itsevarmuus. Joo, ja itse asiassa muuten, hei, tuossa tuli semmoinen mieleen, mistä haluaisin sun kanssa jossain vaiheessa jutella, on toi niin kuin macho-puoli. Hei, otetaan se seuraavaksi, koska tästä me ollaan aikaisemminkin, niin kuin täällä sivussa mainittu asiasta, niin voisi ottaa tämän. Tämä itsevarmuus. Ja Ari, lopetetaan nyt tämä niin kuin meidän aliarvioiminen itsestämme. Joo, ja siis oikeasti tämähän niin meidän nyt on läppää, mitä me heitetään tässä näin. Mutta siis juuri tavallaan se, että siis, jos puhutaan niin kuin macho versus hiiri vai jotain siltä väliltä, niin mun mielestä se on asia, mikä olisi hyvä käydä läpi vähän, että mikä tekee machon ja mikä tekee hiiren ja kenen mielestä ja ynnä muuta. Mutta se on jonkun tulevan, ehkä seuraavan jakson aihe. Todennäköisesti. Ari, mennään rauhallisella puheäänellä ottamaan löylyt. Tuletko mukaan? Kyllä, voin viihtua sinua, jos haluat. Sanallisesti tai oikeasti. Otan palosaippua mukaan. RMS. Rms. Hei. Joo. Näin. Sano ruottalainen. Niin, se mikä mulle tuli tuossa noin mieleen edelleenkin palaten tähän keskusteluun, mikä mulla oli näiden tämän naisvaltaisen ryhmän kanssa, oli tosiaan se, että he jonkin B-luokan, C-luokan naisille suunnattu elokuva, jossa oli sitten semmoinen kuin kuvan kaunis taikka pirun komea mies, joka oli jollakin uima-altalla tai jotain vastaavaa. Ja kaikki naiset kuolasivat sen perään, kunnes tapahtui jotain, että se mies aukaisi suunsa ja sitten sillä olikin semmoinen kimittävä ääni. Joo. Ja
kaikki naiset, jotka olivat kuolleet, niin kosteus hävisi kuin Saharassa. Yes. Mikä sun mielestä voi olla semmoinen kuin seksikäs tai puoleensa vetävä miehen ääni? Ei tavallaan se, että vetää niin kuin suopuolessa, tämä ei ole mikään nyt homoerottinen homma, vaan siis lähinnä se, että jos me nyt ajatellaan naisten näkökulmasta, niin minkälainen olisi sun näkemyksen mukaan naisten mielestä seksikäs puheääni? Mä aloin miettiä nyt jotain näyttelijää, koska näyttelijällähän kyllä. hyviä ääniä, niin olisiko joku Clooney? Joo, se voisi olla kyllä. semmoinen, mistä niinku itse tuu juttelemaan mun kanssa. Niin, joo, kyllä. Sitä voisi niinku jaksaa kuunnella niinku kauan, mutta kuka muu voisi olla semmoinen näyttelijä? Mikä olisi suomalainen näyttelijä? Monethan kehuu Tommi Korpelaa. Sillä on semmoinen aika tumma. Niin on, sillä on. Mä en taas tykkää siitä äänestä. Mutta tykkäisit sä siitä äänestä? Nyt Ari, sun mielipide, älä naisten mielipide. Kyllä mä sanoisin, että aika monet naiset vois hänenkin äänestään tykätä. Ja varmana näin olen ymmärtänyt, että lämpiää jengi sille. Joo. Mä mietin, että onko se ääni aina semmoinen tumma tai matala, vai onko sitten jotakin semmoista hieman korkeampaa, ei semmoista niin kuin tyyli kivekset katossa tyyppistä ratkaisua oleva ääni, joka miellyttäisi sitten naisia. Ja mä just mietin, otapa kun mulla on nyt toi Mikko Nousiaisella. Okei. Silloin mun mielestä semmoinen selkeä ääni ja sekä ei ole välttämättä niin kuin miehekkäin ääni, mutta siitä äänestä niin kuin pidän. No mutta hei, oikeastaan sitten jos mietitään niin kuin toista ääripäätä, katsotaan leikataanko tämä kohta pois muuten sitten, että ihan varoituksena. Niko Saarela. Hänen äänensä. En tykkää. Mutta sillä on nykyään selkeämpi ääni ja nyt mun pitää myöntää tämmöinen asia siis aikoja sitten, kun siitä on varmaan jo 15 vuotta sitten, kun se herra on tullut niin kuin julkisuuteen. Itse kun on ollut silloin 2-30, mitähän mä oon. No, jotain. Alle 50. Niin joku joskus sanoi mulle, että Lauri, sulla on vähän Niko Saarisen ääni, niin arvaa menikö kylmät väreet, että mitähän helvettiä. Että sen jälkeen mä aloin opettelemaan puhua möreestiä. En alualla. Silloin Niko Saarinen sitä viskiä. Ja kyllä, sit mä aloin sen ryyppäämisen vasta siinä vaiheessa kunnolla. Ja joku nainen tämä vielä sanoi mulle, niin olihan se semmoinen, että en saatana, mutta Niko Saarisellakin on ääni muuttunut tässä selkeästi, kun hän on nykyään radiojuontaja YMS, niin selkeästi se on selkeytynyt ja semmoinen kimittäminen loppunut siinä hänellä matkan varrella, niin parantunut on, Niko, sinun äänesi. Ihana, kun sitä kiinnostaisi pätkääkään, että sä oot sitä mieltä. Mutta siis oikeastaan tämäkin olisi pitänyt ajatella sillä tavalla, että mitä sinä ajattelisit, että pitävätkö naiset hänen puheääntään seksikkäänä, taikka tapaa puhua seksikkäänä? En usko. Olen kysynyt joskus tätä joltakin, että hei, mitä mieltä on. Ikävä kyllä sanoa, että ei pysty kuuntelemaan. Ja jotkut taas tykkää sen tyylistä tai tavasta, kun se on se oma persoona, tosi voimakas persoona. Niin jotkut taas tykkää siitä kokonaisuudesta ja sitten se ääni sopii siihen hahmoon. Joo, ja siis kun nostin tämän esille, niin siis tämä ei ollut tarkoitus millään tavalla kuin dissata häntä. Ei. Vaan siis se, että nyt mä yritin jotenkin löytää erityyppisen äänen, puheäänen. No mitä mieltä sä olet? Siis mäkään en kuullut oikeastaan viime aikoina hänen puhettansa. Se on selkeytynyt. Ennen kuin se oli niin nopeata ja sitten se oli niin kuin vähän korkeampi se ääni. Ja sitten se perus niin kuin teinimäinen puhetyyli. Kyllä. Niin se varmaan, se, niin kun, jos miettii sitä kokonaisuutena. Eihän se tällä meille setämiehille nyt tommonen. No ei tietenkään. Ja sitten jos mä yritän miettiä sitä, että onko se ollut jollakin tavalla puolensa vetävä puheääni, tapa puhua niin naisille, niin en mä oikein tiedä. No ei. Mutta siis ihan samahan se on tietysti varmasti meidän kohdalla. Niin taas me voitaisiin tässä vaiheessa huutaa, että naiset, tulkaa meidän kanssa tänne löylyttelemään, antamaan sitä mielipidettä. Joo, kyllä. Mutta siis ihan sekin, että jos miettii meidän puheääntä, meidän tapaa puhua, on varmasti ihmisiä, jotka ovat menneet joku kerta kuuntelemaan meidän podia ja kuunnelleet sitä
3 sekuntia tai 10 sekuntia, että ei vittu. Niin, no kun mä olin just tulossa tähän näin, että mä olen koittanut kuunnella kyseisen herran aamujuontoja radiosta, ja jotkut kuuntelee niistä podcastin kautta, kun on sinne kiteytetty, ja on sillä vissiin se Nikotellen podcastit. Niin olen pari kuuntelijaa sille. niin. Tekee joku 150 tonnia rahaa sillä vuodessa. Että, ei tämä riittää, niin kun me saadaan hiluja tästä tai jotain. Ollaanko me saatu korvauksia? Vittu, sä et ole jakanut mulle sitä 3 senttiä. Mä olen ollut hiljaa näistä rojalteista. Niin hänellä tosiaan on kuuntelijoita, mutta varmaan se persona kokonaisuudessaan. Kyllä. Ja en tiedä, onko siellä enemmän naisia tai miehiä. Väitän, että naisia. Mä voisin kuvitella, joo. Epäilys. Niin olen koittanut kuunnella jaksoja, olen kuunnellutkin pari. Niin oli se haastavaa. Myönnän sen. Mutta ehkä se tapa ja se kokonaisuus vaan ei uppoa minuun. Mutta tietysti samaa meilläkin, että sitten jos mietitään, että kuunnellaan joidenkin, on se 1 tai 2 naista, jotka pitää podia. Ei, tätähän me ollaan muuten todettu myös, että nyt otetaan pelkästään, että ei osoitella Nikoa sormella, koska on väärin, mutta kuunneltiin niitä naisten podeja, kun niissä 10 minuuttiin kerrotaan näitä noita ja se ei mene se asia eteenpäin ja se kimityksen määrä ollut tosi kova, ja se slangi, mikä siinä on, kun se ei vaan uppoa meihin. Me emme ole heidän kuuntelijayleisöä millään tapaa. Ja mä luulen, että se on toistepäin tässä tilanteessa, kun ne alkaisi kuuntelemaan meidän podeja, niin ne on silleen, no vittu. Tuommoista sammallusta ja tuommoista altariman läppää ja muuta, niin mä ymmärrän täysin. Kyllä, mutta siis hyvä, että on erilaisia ihmisiä, erilaisia kuuntelijoita. Ja erilaisia podcasteja. Erilaisia podcasteja. Kyllä, mutta hei, vedetäänkö taas kasaan? Tämä oli tämä hai-kannikka, eli siis tarkoittaa sitä, että... Tämä on sillä tavalla, että toinen menee ylälautelle ja toinen läppäsee kädellä siihen toiseen kannikkaan. Olen kirjautunut ulos tästä konseptista. Mutta hei, ääni. Mulla se on siis sitä, että se istuu siihen ihmiseen ja se luonnistuu siihen ja se itsevarmuus tietyllä tapaa. Ja olen itse saanut siitä palautetta myös jollakin, en suoranaisesti, mutta niin kuin vähän, että hei, etenkin siihen loppuupalamisen aikaa, ei välttämättä nyt ääneen, mutta kun sä kerrot asioita ja sä et ole itse varma itsestäsi, niin kyllä se vaan siinä äänessä on matkassa mukana. Onko sua joskus kehuttu sun äänestä? Oon näistä podcasteista nyt on tullut. Sinä Arikin. Ei kun se oli minä itse kuuntelin omaa podcastia ja kävin antamassa palautteen. Mahtava ääni tuolla. Sulla on niin hunajainen ääni. Kyllä. Ja varmana tässä, kun tätä ollaan tehty, niin meidän puhe myös on selkeytynyt niistä ensimmäisistä podcasteista. On varmaan. Vai toivotaan näin. Tai ainakin hetkellisesti on voinut olla parempiakin niin hetkiä tässä näin. On. Joo. Ja meidän naurusta on tullut palautetta, että se on kuulemma hauska. Oho, ja se on niin luontevakin. Hihi. Anteeksi taas. Kyllä, tämä on tämmöistä. Joo, mutta hei, antakaa palautetta meidän äänestä. Joo, kyllä. Ja otamme sen ylpeydellä vastaan ja toki me etsitään teidät sitten tuolta somesta ja haukutaan, jos olette haukkunut me ääniin, mutta älkää ottako sitäkään henkilökohtaisesti. Maskuliinisuudesta ja varmuudesta. Ja artikulaatiosta. Niin, se kasvattaa vaan sitä meillä, kun saamme sitä suoraa palautetta. Me emme murru. Kuulostetaan kännisiltä hiiriltä. Vaikka ollakin herkkiä, niin emme murru. Terapiatunnit otan saman tien. Kyllä. Joo. Hei, tähän me lopetetaan. Se loppui jo. Hei, onko sulla mikki vielä päällä vaan? Tule nyt saunaan jo. Hei. Joo niin, mutta kiitos tuli Ari, tänne. Kiitos kuuntelijat. Ylälauteelle. Käydään vielä yhden kerran löylyttelemässä. Mutta me emme palaa tähän mikin ääreen sitten enää. Ei. Oikein hyvää päivää, iltapäivää. Mitä niin. kukakin tekee? Milloin kuuntelet ja mitä teetkin, niin oikein hyvää jotakin.